Kuuluuko? No moi. Tervetuloa. Mokille johdessa. Tuolla on, meillä on oma mukki. Me kirjoitamme makara. Myös, joo, ehkä me teemme ruokaa tai juomme joka viini tai minun kaveri ehkä juoda. Tai alkoholi tai viini, en tiedä. Joo. Ja tykkäätkö sä, mitä makkaraa sä syöt? Mikä merkki on hyvä? Onko joku tietty laatu, mistä sä tykkäät? Toiset ihmiset. Joo, toiset. Mikä merkki on, mikä merkki on parempi? Onko kapanossi? Onko camping? Onko mikä? Ehkä camping, joo. Joo, mä tykkään sellaisesta, missä on paljon lihaa. Lihamakkara on hyvää. Mä otan lihamakkara. Joo. Ja sitten jotkut tykkäävät jauhomakkarasta, sellainen, missä ei ole lihaa ollenkaan, sellainen niin kuin vegetarimakkara, niitäkin. Mä en itse tykkää sellaisesta, mutta jauhomakkara on ihan hyvä. Joo, okei, eli juhannus on sulle sitä, että tuliks vähän teksti liian isoksi, laitetaan tuosta vähän pienemmäksi. Niin juhannus on sellainen juhla, että ollaan yhdessä. Ja sulla on, onko sulla Mirahmat niinku kaverit, kenen kanssa sä oot yhdessä? Kyllä, meidän rummun kanssa. Me olemme täällä iso perhe. Ahaa. Joo, heillä on sikku, veli, kaksi piomintaa, kaikki on yhdessä, lapset tai... Siis 20 lasta? Ei, kaikki. Me olemme ehkä kaksi piomintaa. Okei, okay, joo. Eli sitten sä voit sanoa, meitä on yhteensä. Joo, me olemme johdissa 20 ihmistä. Joo, joo. Meitä on yhteensä 20 ihmistä. Se on ihan hyvä. Näin. Ja mä ajattelen, että aika monelle suomalaiselle on toi juhannus juuri sellainen juhla, että ollaan yhdessä jonkun kanssa. Hyvä. Entäs Anna, mitä juhannus on sulle? Mitä sä teet tavallisesti juhannuksena? Onko se normaali päivä vai onko se joku spesiaalipäivä? No varmaan se, että normaalinen päivä, no voi mennä Vesijärvelle katsoa, että kokkolle. Okei, okay, joo. Tai tämä vuonna mä haluaisin mennä messillä ja katsoa, että täällä. Joo. Ajatteletko, että siellä on isompi kokko? No, en mä tiedä, en katsonut, siksi mä haluaisin, että mennä. Tää. Uusi paikka. Okei. Okay. Missä sä normaalisti olet ollut? Lahdessa satamalla. Joo, Lahden satamassa. Satamassa. Joo, ja siellä on, ja se on, mä ajattelen, se on aika turvallista, jos on tosi kuiva kesä, niin silloin on turvallista olla jossakin paikassa, missä on vesi lähellä, ja sitten siellä voi olla, että siellä on sellaiset ihmiset lähellä, jotka voivat sammuttaa sen. Joo. Että Suomessa, no Lahdessa, se on normaalisti, että saa satavettä tämä päivä, juhannuspäivä. Katsoitko sä jo säätiedotusta? En katsonut vielä. Joo. Mä en mutta myös... viime vuonna ja kaksi vuonna sitten, että oli sen tuulipäivä ja kylmä päivä. Joo, kyllä.
Saa nähdä, onko huomenna. Mä ajattelin, että mä lähden käymään mökillä. Mä puhuin, 17-vuotias poika, hän sanoi, että ei halua lähteä mökille, mutta mun pienellä tytöllä ja sitten mun äidillä on syntymäpäivät juhannuksen aikaan. Ja mä ajattelin, että ehkä mä ajan huomenna mökille ja ehkä me grillaamme siellä. Ja se on ihan sama, jos sataa vettä, niin ei haittaa. Se on naisten päivä. Joo, kyllä. Elena, moi, tervetuloa mukaan. Moi. Mitä kuuluu sulle? Kiitos, hyvä. Minun sukulaisille on syntymäpäivä juhannusta. Ja juhlitteko myös? 22. Siinä kuten. Okei, joo. Eli se on sitten 2 päivää, 2 päivän kuluttua. Joo, kyllä. Joo, kyllä. Eli mun äipin synttärit ovat 25. päivä ja sitten mun äidin synttärit on 26. päivä. Tänä vuonna on juhannus tosi aikaisin, kun se on. Kyllä, joo. Joo, miten juhlit? Juhannus, joka erilaisia päivä juhla. Joo, joo. Joka vuosi. Joo, kyllä. Juhannus on joka vuosi vähän eri aikaan. Kyllä, joo. Joo, se on normaalisti aina se 3. viikonloppu. Tai toiseksi viimeinen viikonloppu kesäkuussa. Kyllä. Joo, mitä juhannus, Elena, merkitsee sulle? Minä en tiedä, voi olla normaali päivä. No, voi olla katsomaan Naantalin koko. Naantalissa on ihana, jos on... Kyllä. Joo. Kyllä. Ajaako sun mies vai ajatko sä itse? Onko sulla ajokortti? Mies kanssa. Joo. Autolla. Joo, autolla sinne. Onko 20 minuuttia vai meneekö enemmän? Kyllä. Lähellä, joo. Joo. Ei pitkä matka. Katsomaan kokkoa. Menettekö te miehen kanssa vai menettekö te... Kyllä miehen kanssa. Joo. En tiedä. Joo. Aha, katsotaas, mulla on ihan uusi tietokone, niin tämä keksii kaikenlaista, mutta joo, menemme Naantaliin katsomaan kokkoa, eks niin? Kyllä, joo. Teettekö te siellä satamassa, Naantalin satamassa, jotakin muuta? Katsotteko kokkoa vai käyttekö te syömässä jossakin tai... Ei. Koko. Joo. Oletteko te kahdestaan 2 ihmistä vai tuleeko myös muita? Voi olla muita. Joo. Mites lapset, tulevatko lapset vai onko heillä omia? Itse. Joo. Mulla on ihan sama juttu, mun lapset. Sama kumppania. Niin, joo. Yksi lapsi ei halua lähteä mihinkään ja sitten mun isot lapset, he ovat ystävien kanssa eri mökillä, eivät tule samaan paikkaan enää, koska he ovat jo isoja. Hyvä. No niin, kiitoksia Elenalle ja Jeanat, moikka. Mitä kuuluu Jeanat? Moikka. Terve, pitkästä aikaa. Kiitos paljon. Joo. Mitä, Jeanat, juhannus merkitsee sinulle? Millainen juhannus sinulla on? Se on juhla, juoma, ruoka tai juoma. Aha. Syömään ja juomaan. Syödään ja juodaan hyvin, joo, yhdessä. Joo.
Joo. Grillitä. Joo. Ulkona. Ulkona, joo. Onko teillä joku erityinen paikka, missä te grillaatte? Missä te? Täällä ei ole paikka. Joo. Onko teillä omassa kotipihassa joku grillipaikka? Joo, pihassa, mutta lähellä on päiväkoti. Ja puutarha läpsille. Joo. Joo, ja siellä on puutarha. Ja puutarha läpsille. Joo. Onko se niinku sellainen leikkipuisto tai lastenpuisto? Joo, leikkipuisto läpsille. Joo, okei. Okay. No, mikäs teidän listalla? Kävitkö sä tänään jo kaupassa vai mitä teidän kauppalistalla on? Mitä te otatte juhannuksena? Ja minä ostin ja ruokan keittiölle. Hyvä ruoka, hyvä juoma. Joo, mikä on hyvää? Koska paljon tarjoukset. Minä luin mainoksia. Mm. Joo, sä ostit tarjouksista ja mikä on numero yksi? Mikä on, mistä sä pidät kaikista eniten? Onko vadelmia? Marjoja. Joo. Paljonko maksoi litra vadelmia? Joo. Kuinka monta euroa maksoi? %50 tarjoukset. Aha, joo, olivat tarjouksessa. Täällä minä ostin mansikka. Joo. Ja persikka. Mm-hmm. Mansikka, persikka ja blueberry. Mustikoita. Mustikoita, joo. Joo, okay. Tiedätkö, minä myös ostin mansikoita tänään. Mä kävin kaupassa tuossa välissä, niin siellä oli... Minä ostin torilta. Ahaa, okei, okay, joo. Sä kävit torilla tänään. Hyvä, hienoa. Kiitos, Jeanat. Kiitos paljon. Ja vielä Mari. Mitä juhannus sulle merkitsee? Onko juhannus sulle tärkeä päivä? On ihan tärkeä minulle, mutta tärkeämpi suomalaisille. Se on iso kesäjuhla. Ja juhlitaan Suomessa perheen jäsen yhdessä. Viettää aika, mennään mökille tai syötetään tuli, grillataan ja minusta on hyvä aika mennä luontoon ja viettää aika metsässä tai mökillä. Mm. Mitä sä ajattelet, onko minkälainen traditio, minkälaiset ihmiset ovat usein yhdessä juhannuksena? Onko se perhejuhla vai onko se kavereiden juhla tai sukulaisten juhla? Minusta se on perhejuhla, mutta myös nuoret viettävät aikaa heidän ystävien kanssa. Se riippuu ei voisi olla vain perheen kanssa, mutta yleensä on perheen kanssa. Joo, sä voit ehkä sanoa, että se riippuu tilanteesta, ei välttämättä aina perheen kanssa. Onko tuttu sana toi välttämättä? Niin. Joo. Mutta
mutta ehkä usein. Mm-hmm. Joo, ainakin mun traditiossa se on sellainen, että just koska mun äidillä ja lapsella on synttärit silloin, niin aika usein siinä on se perhe myös käymässä ainakin, mutta voi olla sitten paljon ystäviä tai muita ihmisiä mukana. Joo, hyvä, kiitoksia Mari. Ja mä avasin tähän, Mirahmat, yhden kuvan Suomen traditioista. Mitä sä näet tässä? Mitä ennen vanhaan historiassa Suomessa tehtiin? Tuossa ylhäällä. Mitä siinä tapahtuu? Tuolla on oksi nainen, myös oksi mies. En tiedä, mikä he tekevät tuolla. Tässä on yksi juhla. Joo, eikä ole hääpäivä. Se on hääpäivä, kyllä. Ja nykyään ei ole kovin usein hääpäivä juhannuksena, mutta historiassa oli. Joo, ihmisiä kaiutavat myös hevonin. Joo. Joo. Joo, eli toi juhannus oli ennen vanhaa semmoinen tosi traditionaalinen hääpäivä, mutta nyt ihmiset haluaa, heillä on kiireinen työrytmi ja heillä on ehkä juhannus voi olla sellainen ainoa viikonloppu, kun tapaa kavereita ja sukulaisia, niin monet eivät tykkää, että on juhannus. Perinteinen on ehkä, voi olla kisa, juhannusaikaan kisa-aika, sillä on lämmin. Ihmisiä menevät naimisiin, on tosi helpompi kuin syksyllä tai talvella. Se on ihan totta, joo. Kesällä on helpompi mennä naimisiin kuin talvella. Ehkä pitää tänään on taikaus, juhannustaikaus. Niin, juhannustaikoja. Onkohan mulla niitä kuvia täällä? Ei ehkä olekaan juhannustaikoja kuvia. Oletko sä joskus tehnyt juhannustaikoja? Ei opitaan. Nyt minä opin tämän sanan. Joo, vähän magiikkaa. Mitä sä opit? Se tarkoittaa, että jos sinä haluat lyödä mies tai nainen. Joo. Lyödä joka kaveri, tytöystävä tai poikaystävä. He menevät lähellä järvi tai metsästä. He tekevät taikoja taiselle. Jälkeen nainen tai mies tiedät, että hän haluaa joka kaveri tai joka tyttöystävä tai poikaystävä. Sitten he voi puhua yhdessä tai hän tavat heidän numero tai puhuvat kaiken asia. Mitä sun täytyy nyt tehdä huomenna? Jos sä haluat nähdä sun tulevan vaimon, niin mitä sä teet? Mitä minä teen huomenna? Joo, sun täytyy kerätä jotakin. Mitä sun täytyy kerätä? Minä pitää kerätä puuta. Koivua. Ai jaa, miksi koivua? Koivua. Kaivua pitää ja puolta on helpompi kuin mantu. On joo, mutta ei tarvitse kerätä ollenkaan puita, vaan kukkia. Okay. Kuinka monta kukkaa täytyy kerätä? Vai, en tiedä kuinka monta, mutta vai kerätä 10 tai 20 tai en tiedä. Joo, mutta probleema on, että 20 erilaista kukkaa on vaikea löytää. 7 riittää. Okay. Sun täytyy huomenna kerätä illalla, älä kauhean aikaisin, koska sitten kun sulla on 7 kukkaa,
paikkaa, sä et saa puhua. Ei saa puhua sen jälkeen. Älä puhu. Ja sitten kuka tietää, mihin ne kukat täytyy laittaa, kun sä menet nukkumaan? Missä minä nukkun? Sä voit nukkua ihan omassa sängyssä, mutta missä kukat ovat? Tyntö alla. Joo, tyynyn alla. Eli joo, tuolla on tyyny, niin siellä tyynyn alla on 7 kukkaa. Eli laita kukat tyynyn alle. Ja sitten kun sä nukut, mitä sä näet? Mistä minä, sä näet unta? Minä kuvitilan minun kukkia. Ei, sinun rakkaus. Rakkaus tulee sinun uneen. Sä näet unta sinun rakkaudesta tulevasta vaimosta. Näin. Eli muista, mutta tämä ei toimi, jos sinä puhut. Sinun täytyy olla hiljaa sitten, kun kukat ovat kädessä. Joo. Kokeiletko huomenna? Katsotaan. Joo. Mä olen joskus kokeillut ja hyvin toimii. Okei. Hyvä. Kiitoksia, Rahmat. Eli toi juhannustaika, tää on tällaista vähän magiikkaa, eli se taika on tuolla se sana, taika. Juhannustaika, laitetaan se vielä punaisella, niin se erottuu sieltä. Juhannustaika. Sitten voi, tämä on yksi, niitä on muitakin. No, Anna, sä kerroit, että on kokko. Juhannuksena sä menet Mukkulaan katsomaan kokkoa. Kerro vähän, tässä on nyt, tässä on tämä tuli ja kokko, niin kerro tästä vähän, mitä sä tiedät. Miksi on kokko? Mitä siinä tehdään? Mikä symboli tämä on? Anteeksi, en mä tiedä, miksi ja mitä on symboli. No kerro no, ihan konkreettisesti. Varmasti kokko se on symboli, että mikä on assosiaatio, että aurinkoja. Joo. No. Aha, joo. Voi sanoa, että se symboloi aurinkoa. Okei, voi olla. Joo. Onko ideoita? Tietääks joku, miksi kokko sytytetään? Tämä on myös historiaa vanhaan aikaan. Tiedättekö, mikä on noita? Noita. Mikä se ei. On? Se on? Joo, siis se on sellainen niin kuin, esimerkiksi pääsiäisenä on se noita-akka. Katsotaan, jos mä haen täältä teille kuvan. Jos mä saan tämän mun tietokoneen toimimaan. Noita akka. Täällä on tällaisia noitia. Okei. Okay. Oliko tämä? Aha, vanha jää rumma. Joo. Onko tässä Mirahmat sinun vaimo? Ei, minä pelkään hänestä. Joo, niin minäkin. Ei. Laitetaan pois tämä. Se on, joo, mutta noita, historiassa ajateltiin, että jos joku nainen on vähän paha, hän voi olla noita, ja noita laitettiin tänne kokkoon. Paha spirit menee, paha henki menee pois, eli jos on jotakin pahoja asioita, niin sitten kokko polttaa ne pois. Se on oikein no jos, paljon no, aikaa. Jos no, kuka sanoo, että sinä on paha, sinä voi että polttaa tämä sama, koska se on koko. Se on. Niin, joo. Onneksi ei enää nykyään.
Nyt modernissa ajassa ei enää ajatella sillä tavalla, että joku on ehkä pelottava, joku noita, akka, noita on pelottava, niin sitten laitetaan hänet tuonne kokkoon, mutta ei. Okei, se on historia, en mä kuullut. Joo, koska Suomessa on kristinusko ja ennen kristinuskoa oli pakanausko. Mm-hmm. Eli suomalaiset uskovat, että puu on Jumala, kivi on Jumala, metsä on Jumala ja se on sitä... Luomu-uskonto. Kyllä, luonnonuskonto. Se on, ja siitä puhutaan, että se on pakanauskonto, pakana-aika. Ja sen jälkeen, kun kristinusko tuli, niin tämä vanha traditio ei ole enää niin tärkeä, vaan se on... keskikesän juhla nykyään. Ei, kukaan ei ajattele sitä, että se on paha spirit menee pois, paha henki menee pois, vaan se on keskikesän juhla. Puhdistuspäivä. Kyllä. Puhdistuspäivä ja sitten tietysti se yötön yö, aurinko ei mene pois ja on kesäpäivän seisaus. Se on se päivä on maksimi pitkä kesäpäivän. Ja oikeastaan juhannuksen jälkeen sitten, tai syksy, koska päivä alkaa lyhyempi. Jos olemme pessimistejä, voi ajatella. Koska minun traditioita kotimaassa se on normaalisti jo siinä hymppu, mikä on alas, ylös. Hyppään. Hyppy. Joo. Ylös. Ahaa, sinä ja sinun kaveri, työkaveri tai mikä on, murseni, kenen sinä haluaisin mennä naimisiin, voi. Sinä tarvitset hyppy ylö. Ja jos kadet ja yhtensä, sinä olet kova, mikä on rakkaus ja kaikki. Ai, jos erilaisia sitten, että sinä ei sinun rakkaus. Tää, sinä voi mennä naimisiin, mutta se on, voi olla huonosti. Eli jos sä menet käsi kädessä. Joo. Ahaa. Jos sä... Pari. Joo, ympäri. Ei, ei yli, vaan ympäri. Yli. Okei. Okay. Hypättää, joo. Ei korkeasti. Yli koko. Okei, okay, joo. Kokon yli. Jos sä hyppäät kokon yli sun rakkaan kanssa, se on vahva rakkaus, niinkö? No. Rakkaus on... Anteeksi, Suomessa ei ole traditio. Se on niin korkea, Elena, se on tosi korkea, se on vaikea hyppää. No, jos on pieni koko. Joo, en ole, ei ole tätä. Suomessa he tanssivat kokon ympärillä, mutta minä ainakaan en ole koskaan kuullut, että kukaan hyppäisi sen yli. No, Venäjällä tanssimaan ympärillä. Ja joo. Joo, se on vaarallista. No, se on vanha traditio. Joo. Elena. En tiedä. Joo, Elena, oletko sinä hypännyt? No, kyllä, kun minä olin nuori nainen. Oletko sä hypännyt sun miehen kanssa? Kyllä. Joo, vau. Joo, ja siksi te olette naimisissa edelleen. Joo. Ja yksi huomio, jos sinä esimerkiksi, että nuori tyttö tai poika tai lapsi, ja sinä on kiinnostanut tästä, sitä voi hyppää, ja tämä koko voi puhdistaa sinun. Kyllä, se, joo. Sinä, se voi yksin. Se idea on sama. Se idea on sama, joo. Mutta
vähän se, että miten eri lailla sitä tehdään. Hyvä, kiitoksia. Elenalle vielä kysymys tuosta. Oletko sä käyttänyt tätä? En vain vanha Venäjä tradisio, se on Ukrainassa sama, se on Ukrainassa ja Valko-Venäjä. Joo. Ja Valko-Venäjä myös. Joo. Joo. Belarusia. Joo, Elena, käytätkö sä joskus tätä? Mikä tää on saunassa? Oliko se niin, että sä et tykkää saunoa? Minä en tykkää. Niin, mä muistan. Joo, mutta mikä toi on? Vihta. Joo, se on vihta. Vihta. Mitä, niin, mitä sillä tehdään? Saunanuste. Joo. Se on, mitä sillä tehdään saunassa? Polta. Ei. Pudota. Löitä. Lyödä, joo. Lyödä tai oikea... Kyllä. Kyllä. Saunassa hakataan tai lyödään vihdoa. Kyllä, kyllä. Kyllä. Koivulla joo, se on ihan kumpi. Joo. Joo ja koivulla. Joo ja sitten se sillä tavalla se on usein sellainen rauduskoivu, missä on pehmeät lehdet. Joo, kyllä. Joo, ja sitten siihen, jos on oikein taitava ihminen, niin hän osaa punoa sellaisen käden sijaan. Se on hyvä tuoksu. Kyllä, joo. Se on ihana tuoksu, jos saunassa vihdotaan ja sitten se laitetaan veteen se vihta ja sitten voi olla, että laitetaan vähän kiukaalle. Kiuas on se kuuma paikka. Eli sillä voi lyödä itseä ja sitten tulee hyvä tuoksu. Joo, nyt meillä on vielä, mä katson, meillä on 5 minuuttia aikaa tässä, niin mä kysyn Ziinat sinulta. Tässä on sellainen, mitä jotkut nuoret tekee juhannuksena. Mitäs Ziinat sä näet tässä? Millaista juhannusjuhlintaa voi olla myös? Onko Ziinat siellä? Joo, nyt ei kuulu. Juhannusfestarit tai sitten juhannus Ahvenanmaalla. No Mirahmad, mitä sä sanot? Mitä monet nuoret tekee juhannuksena? Juhannuksessa päivät nuoria ihmisiä menevät joka salli, Isus salli. Voi osallistua joka laulaja. Tai maksavat joka laulaa mies tai nainen juhannuspäivä. He vaan juhlaavat laulaa mies yhdessä sama päivä. Joo, ja tavallisesti he kuuntelevat musiikkia siellä. Joo, ja he, missä he nukkuvat? Joo. Missä he nukkuu siellä festaripaikalla, festivaalipaikalla? Festaripaikka, jolloin se nuori ihmisö meni joka kaveri, mutta vai meni takaisin kotiin? Tai hotellissa tai teltteiden. Kyllä, Elena. Teltassa he usein nukkuvat. Koska se on halpaa. Joo. Siellä voi olla, sillä alueella voi olla monta kymmentä, joskus monta sataa telttaa. Ja sitten nuoret ihmiset nukkuvat siellä. Ensin he juhlivat, tanssivat, kuuntelevat musiikkia ja sitten he nukkuvat teltassa. Onko Suomessa teltassa paikka? Mikä?
Onko Delta... Suomessa kuntapaikka? On, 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 kyllä. Joo, sen nimi on leirintäalue. Se on leirintäalue. Eli siellä camping-alue, niin siellä. Ja jos on festivaalit, festarit. Festivaalipäivä, tuli paljon ihmisiä. Joo, kyllä. Siellä on, joskus siellä on niin paljon telttoja, että on vaikea kävellä. Jos yksi miljoonia tuli säinöillä, miten ei voisi nukkua täällä? No siellä on vähän, joo, siellä on vähän vaikea nukkua. Joo, täs on vielä näitä, sitten juhannustanssit, jos tykkäätte tanssia lavatansseja. Niin niitä lavatan, no mitä mä kirjoitan, tansseja, niin lavatansseja on juhannuksena ja täällä te kerroittekin jo on herkkuja ja on taikoja, on niitä taikoja, tässä on Mirahmat sun kukat. Ja sitten on erilaista luonnon rauhaa ja unelmia. Ja Anna, sä kerroit, että tässä on se tyypillinen juhannussää, eikö vaan? Joo, mutta se on sellainen, mitä Suomessa me emme koskaan voi tietää sitä, että millainen se sää on. Toivotaan, että huomenna meillä on hyvä sää. Mitä sä, Anna, toivotat ihmisille? Nyt on tai huomenna on juhannusaatto, niin mitä puhutaan ihmisille? Mitä sä sanot? Hyvä juhannus. Joo. Hyvää juhannusta. Se on ehkä. Juhannus. Joo, se on ehkä se kaikista tavallisin. Voiko sanoa jotain muuta? Monella alkaa kesäloma. Mitä Elena? Terveydeksi. Joo. Terveyttä voi sanoa, hyvää terveyttä tai hyvää lomaa. Niin, hyvää lomaa. Ja sitten hyvä aika matka. Niin, jos lähtee matkalle tai turvallista matkaa. Kyllä. Hyvä kesäloma. Hyvää kesälomaa. Kyllä, hyvää kesälomaa. Onko vielä hyvä jotakin? Juma. Niin. Toivottavasti tulee hyvä ilma. Niin. Nyt mä toivotan teille kaikille oikein ihanaa juhannusta ja kesää. Ja jos joku on lomalla, mä luulen, että meidän